Meillä on Juho Väisänen täällä, Josban kapteeni. Ensinnäkin haluan tietysti kuulla mietteet tämän päivän ottelusta. No ekassa erässä oltiin myö vähän purjassa, ettei saatu oikein pelijuunista kiinni siinä. Ja, totta, niin sillä sitten, oliko se 3-0, kun se oli siinä ekan erän jälkeen, vai 3-1. Toka erää saatiin vähän parempi vaihe siihen, että saatiin karvaa kiinni ja avaus lähti onnistua paremmin ja totta, niin vetoja enemmän, mutta tehotonta siinä. Ja kolmas erä, niin se oli ihan hurluma hei saatiin päälle siihen, että me ollaan hyvin pelaa silleen, että kun saadaan tahtotaso kohdalle ja totta, niin taistellaan tälleen, että ei myö tuo se taso, millä meidän pitää pelata päivästä päivään reeneissä joka päivä. Pelit kaikki. Tuo taso, mikä on 2 viimeistä erää, 3 erää, niin sillä me voitetaan pelejä. Tänään tasuri, mutta pitää olla tyytyväinen, tappio putki poikki. No, oliko tulos oikea sitten, että tasapeli tänään vai? No mun mielestä oli, että siinä toki Fox olisi voinut painaa enemmän maaleja siihen ekaan erään, että siinä päästiin mun mielestä vähällä, kun hölmöiltiin ne boksit siihen. Ja, mutta kyllä nyt kaiken kaikkiaan ihan oikeutettu molemmilla taisi olla pieni tappioputki tuossa päällä, että ihan oikeutettu siinä mielessä ja olisi ollut kiva tietysti voittaa, mutta se on semmoista, sportti on tällaista. Teidän peli oli aika passiivinen siinä ensimmäisessä erässä, mutta se muuttui aktiivisemmaksi toisen ja kolmanteen erään. Oliko se niin kuin tarkoitettu jo ennen ottelua joku sovittu juttu vai? Ei ollut sovittu, että kyllä se vaan en tiedä mikä siinä on. Meillä on ekat erät hirveän vaikeita ollut tällä kaudella suurimmassa osassa peliä, että ei se noin passiivista pitänyt olla, että kaveri pääsee pyöriä hyöriä sille. Että en tiedä painoko eilinen matsi vai mikä siinä oli, että, mutta oltiin siis ihan unessa se eka erä, että sitten pari voimasannaa Antilta ekan kerran tällä kaudella, niin tuli tuossa toisella erätauolla, niin sitten rupesi homma toimii, että siinä käytiin vähän kiivasta keskustelua. No, sä oot pelannut pari kautta täällä Blue Foxissakin farmisopimuksen kautta. Millaista oli nyt tulla takaisin tänne? No, hienoa aina tulla tänne. Et silloin muista sieltä pari vuotta, että tosi siisti oli pelata, kun aina on jengi katsoa hirveästi. Ja yleisö on hyvin mukana ja siitä tykkään nyt varsinkin vierasjoukkueena tulee, että täällä ei niin kuin lähdetä huutelemaan vierasjoukkueen pelaajille mitään törkeyksiä, että täällä kannustetaan vierasjoukkueen äijiäkin hyvää maan rajoissa ja tietysti jos tulee jäähyy, niin silloin pitää huutaa kotiyleisö, mutta esimerkiksi muutamia pelejä on peliuralla pelannut, että sillä niin kuin törkeyksiä huolella vierasjoukkueelle, niin ei se ole siistiä pelata, että jää pahaa makua aina sitten yleisöstä, mutta Tämä on hieno paikka pelata ja toivottavasti päästään myöskin playereihin asti ja päästäisiin vaikka vastakkain jossain vaiheessa. Kiitos haastattelusta ja tsemppiä loppukauteen. Kiitos samoin Foxille.